pisteistä on liigassa sallittu alkukaudella. Slavkovski laukoo, palukiekko! Ja sinne menee! Ja se on Mitch Holtz, joka maalin tekee Juraj Slavkovskiin esityöstä. Ja näin sitten maalihanat on avattuna. Kiekko Slavkovskiin laukauksesta. Ja nyt ei Lukko pysty siivoamaan tuota paluukiekkoa. Jukuri kadottaa kiekon täysin. Ja sieltä tulee Mitch Holtz, pelaaja seuranta pelaajamme. Lambert ja kolmantena liigasta siis mainittu Slavkovski, joka yhä tässä jäällä. Ja siellä Slavkovski kiekkoon. Hyvä syöttö keskelle. Väisänen ja 3-0. Kalle Väisänen nakuttaa 3-0 Juraj Slavkovskin tarjoilusta. Ja TPS karkaa siis 3 maalin etumatkalle. Ja siitä 18-vuotiaan Kalle Väisäsen uran ensimmäinen SM-liigamaali. Ja Volkov ei näe eikä pysty myöskään pysäyttämään. Michalsa pyörittää peliä oikealta pointilta loistavasti keskustaan. Ja TPS tulee 3. kertaa tänään tasoihin. Pelin 3-3 ylivoimalla. Holtz maalinen kulmalle. Ja nyt sitten mies, joka äsken vei Jypinen johtoon, eli Alanen ei pysty pitämään omaa miestään Sandbergia neljänä keskellä. Kakkonen, Steenbergen. Sitten pääsee Steenbergen ampumaan ja ampuu kiekko reppuun. TPS ylivoimalla 1-0 johtoasemaan. Kristofferit, 2 rangaistusta käyvät kyllä Jypille kalliiksi. Siinä vapautuu edeltävästä tilanteesta Steenbergen. Tästä laidan lähettyviltä käydään taistelua ja siitä Steenberger pistää suoraan syöttöstä kiekon verkon perukoille. Juraj Slavkovski saa syöttöpisteen tähän maaliin. Nyt rumputulta kyllä huomattavasti enemmän saanut kohti Leinosen maalia, mitä toiseen päätyy Jyp kohti Karejevin maalia. Siinä on seuraava paikka, siinä on seuraava maali! Maalin edustalla Jack Rodewald paikan päälle ja nostaa nätisti yläpesään. TPS 2-0 johtoasemaan pelissä. Näin TPS on mustavalkoiset liput liehuvat. Tässä vielä tilanne uudestaan. Sieltä Valkeajärvellä vaikeuksia maalin takana. Kiekko hukkuu ja siinä on jälleen Juraj Slavkovski riistämässä kiekon. Saa syöttöpisteen maaliin ja Jack Rodewald, kanadalaisyökkäjä maali edustalla. Kun paikan saa, niin eleettömästi hyvä nosto yläpesään. Tuusa Pärssisen ollessa sivussa. Varsinkin tänään hyvin on pelannut Slavkovski. Keskustaa kohti pyyhtiä Arelle. Arelle toimittaa seuraavan laukaus ja se menee maaliin. Juraj Slavkovski tuulettaa maalin edessä, joten taitaa saada 17-vuotias slovakialainen pienen ohjurin mahdollisesta maalivahdin häirinnästä. Tässä nähdään Arelin laukaus. Siinä on Juraj Slavkovski ohjaamassa. Maalivahdin häirintää tilanteessa ei ole. 17-vuotias Slovakian maajoukkueen mies. Tässä vielä kertaalleen ja kyllä se on Juraj Slavkovski, joka TPS kääntää hyökkäys suuntaan. Jack Rodewald. Rodewald, Slavkovski terävästi ja siellä on! Siellä on 5. TPS maali. Juraj Slavkovski saa haluamansa maali. Tässä näin erinomainen syöttö. Alueelle tuonti Jack Rodewaldin syöttö Jurmo. Böökänä TPS kärki karvaina. Jumma menettää tasapainonsa. Sitten maalin edustalla Slavkovski paikalla. Slavkovski kääntää! Ja TPS johtaa 1-0. Juraj Slavkovski jatkaa siitä, mihin eilen Kuopiossa jäi. Siirtää TPS 1-0 johtoon. Juraj Slavkovski ottelun alla. Kävi useamman one-timerin Mitch Holtzin kanssa läpi. Noni Jurmo kaatuu päädyssä. Ja Slavkovski on maalin edustalla paikalla. Tässä näin. Erinomainen passi Jack Rodewaldilta. Maalin edustalla ja Juraj Slavkovski nostaa. Mikkelissä ottelun avaus maalin. Slavkovski saa pelattua Vyacheslav Usenin. Shadon Dishano. Vyacheslav Usenin. Elmeri Eronen liikkuva taakse ja siellä laulaa! Siellä laulaa! Elmeri Eronen ratkaisee tämän ottelun. Ja siellä tekee myöskin hyvää maskia Juraj Slavkovski ja peittää Blomqvistin näköetäisyyttä erinomaisesti.
Keskikaistaltaan tulee Slavkovski. Pelaa Charles Steenbergen. Ajautuu vähän pienen kulmaan. Kääntää vanhanaikaisen. Ja TPS tekee tämän ottelun avausmaalin. Sarjan avausmaalin. Asialla Charles Steenbergen. Tuossa noin Halonen peittää etukumpa. Tästä näin tulee. Tästä näin odottaa. Vähän Karjalaista niin kun kisuttelee lähemmäs. Sen jälkeen toi Steenbergen ajautuu sinne taakse. Ei enää pääse tuossa Karjalainen millään mukaan. 3-2 yläkkäys. Joutuu keskustaa, pelaa siinä toinen pakko kuin Wimber. Ja sen jälkeen pääsee pyörään tästä Steenbergen. Ensimmäinen IFK-paikka, irtokiekko jää pelattavaksi ja TPS pääsee purkuun ja tulee keskialueen yli. Tulee vahvasti sieltä kiekon kanssa ja pienestä kulmasta ja olipahan upea rystynosto. Se tulee kuin salama kirkkaalta taivaalta ja TPS siirtyy ottelussa 1-0 johtoon. Näin nopeasti tilanteet vaihtuvat. Menee sieltä hanskan puolelta, siellä on kenkälaatikon Sepokin kokoinen kolo ja siitä laittaa Steenbergen tästä näin. Tämä kyllä yllättää täydellisesti. Näin tulee Slavkovski, tulee siitä ja hakee vedon ja tärähyttää kiekon maaliin. Juraj Slavkovski 3-2. Ja se tulee tuosta luistelusta tästä tyylikkäät kiepautukset ja pakkien välistä lähtee terävä rannelaukaus mailakäden puolelle. Ja sinne helättää verkot Tötterölle. Juraj Slavkovski iskee tuosta ja niin, sinne se menee. Ja tuo ensimmäinen maali myöskin, sitä voidaan myöskin vähän miettiä, joka meni Niilo Haloselle. Edelleen tilanne osoitti sitä, että kolmaketista koskaan mikään maali ruiskulle ollut. Tai TPS 3-2 tulee ja aika hyvä näköinen 3-2 tuleekin ja siitä tulee rappu. Oi, mikä maali! Ja näin viimeistelee TPS 5-0, kun 8.49 on pudotuspeleissä. Se oli hieno hyökkäys TPS:ltä ja näin 3-2 pelataan tyylikkäästi. Ja siinä sitten IFK-pelaajat kyllä sukeltavat kaikki vähän eri suuntiin. Ja näin pääsee sitten TPS-hyökkääjä pistämään kiekon reppuun. Mutta todella hieno maali Tyler Steele. On ollut muutaman kerran jopa ratkaisun avaimet tässä ottelussa. Vielähän niitä voi niitä ratkaisuna voimia tulla, kun Slavkovski, Steenbergen painavat hyökkäysalueelle. Slavkovski, Roadward ja sitten Steenbergen maalin eteen. Ja syödään sitten vuorostaan. Onko Johan Ivarsson, joka painaa kiekon reppuun? Uskomatonta, mutta totta. TPS tulee jälleen. Ja vielä kerran samatilanne on Slavkovski tuo kiekon hienosti hyökkäysalueelle. Ja saman tien tarjoilee tuonne maalin eteen. Langhammer liuhuu kyllä vaarasti maaliltaan ulos. Ja sen jälkeen sitten Ivarsson pyykkäisee tuolta takaa. Ja TPS on tehnyt kovan tempun. Se tulee tasoihin. Kääntö siihen. Vähän yli pelaamista. Nyt on kyllä tuuria sitten mukana. Ja myös tuolla TPS kun kiekko kimpoaa tuolta pelaajien takaa. Katsokaa tuosta kuvasta, näette paremmin. Se tulee tuosta pienestä reiästä. Ja siitä sitten yrittää Jarkko Parikkasen työntää pois. Mutta Ivarsson tulee. Tulee Heliangon erinomainen torjunta. Kiekko pelataan viivaan ja nyt on tilaa. Lajunen, siitä vielä Nurmi ja kiekko maaliin 1-0. Ja se on Juraj Slavkovski, joka on paikassa ja Kahdemien ylivoimalla. Sitten se pakkopeli lähtee paremmin käyntiin. Sieltä Lajuselle pelataan hyvin keskelle, hyvin kääntää Nurmelle. Siihen pääsee vielä Heljanko väliin, mutta sitten Karoille tulee Slavkovski ja puttaa siitä kiekon maaliin. Tästä Helian on ensimmäinen, mutta sitten ei ole mitään mahdollisuutta. Ja se on Nuorukaiselle pudotuspeliuran toinen maali. Ja siihen päättyy myöskin 11 ottelun maaliton pätkä puolivälierä-sarjan toisessa ottelussa. Älöysä pois kääntää. Kiekko laidalta irti Steenbergen. Tyler Steenbergen alle 20. maailmanmestari Kanadan paidasta. Siellä maalin eteen rystyaukaus. Ja vielä tulee irtokiekko. Ja siitä tulee kavennus. Ja tulee iso kavennus. Ja se on Jack Rodewald, joka levittää kädet tuolla päädyssä TPS-fanien eteen. Hyökkäs fiksusti, mutta ei tarvitse kuin yhden paikan ja sen, mistä se tulee. No, maali edestä. Todella vahvat pelit päädystä. Slavkovski laukaus ja nyt maalin edustalla. Nyt siellä on sitä munaa. Siellä on Jack Rodewald ja siinä on kavennusmaali. Juuri näin. Saadaan vielä huikea kolmas erä tähän ton maalin myötä. Pudotuspelikevään toinen maali tulee tästä. Kamppailu.